erilaisia asioita, kuten energiapolitiikka, uusiutuva energia, energiatehokkuus, politiikka. Ja mikä hausakumaan tämän tyyppisiä paneelikeskusteluja tässä viimeisen muutaman vuoden aikana joko ollut kuulemassa tai sitten niistä oppimassa tai sitten itse mukana keskustelemassa, niin ne aika usein toistaa samantyyppisiä kulkuja. Ja taiteella on ihmeellinen voima, se voi järisyttää erilaisia asioita ja saada asioita uudella tavalla paikalleen. Ja ajatuksena tässä operassa, kun tässä kerrotaan, miten Suomi pitäisi toimia, niin ei ainoastaan kerrota, miten pitäisi toimia, vaan saataisiin myöskin yleisö toimimaan. Ja tässä on ehkä syytä kuitenkin esitellä teoksen tekijöitä, joita itse asiassa koko porukka on paikalla. Tekstin on pohjatekstin on kirjoittanut tämä 10% ryhmä, jossa muun muassa Raimo on tässä ollut osallisena. Ja sitten siitä on libreton tehnyt kirjailija ja elävä performanssi Roosa Heriläinen. Vaikka täällä. Hyvä, hyvä. Tuotannon ja hajautettujen älykkäiden energiaratkaisujen vallankumouksen kynnyksellä. Suomen on oltava valmis kehittämään uusia järjestelmiä. On luotava niille kotimarkkinat, joihin nojaten nousu maailman menestykseen luodaan. Isänmaa, tämä on kasvun paikka. Kasvun, työllisyyden ja tulevaisuuden aika. Tutkin vaihtoehtoisia tapoja.
tulevaisuudessa myöskin kokonaisuudessaan. Siitä jatkamme neuvottelua. Kiitos.